suhari rupesi kyleelleen sinne. Nui. Kyllä, kyllä. Oikein mukavaa alkanutta vuotta 2013. Tiistaihan se olisi. Ja vuosi vaihtui oikein mukavissa merkeissä muutaman mustakylkisen kerran ronkelon. Ja näin päin pois. Siinä sen verran meni ronkelo, siis ei mitään niinku känniä kumminkaan, mutta jokunen kipaalle meni ja pikkusen väkeviä snapseja, menisin sanoa paukkuja, snapseja, muutamia myöskin. Niin. Nyt on tilanne, että kehoni tarvitsee mättöä. Joo, polkastaanpas vuosi 2013 käyntiin testillä, joka on Driving Grillin Elvis Purilainen. 11,90 € makso. Ja tämän ilmeisesti täytyisi olla niin kuin aika kookkaan kokoinen burilainen burger. Siitä sitten vissyä vielä. Nyt tarvitaan rasvaa ja suolaa. Kyllä. Joo, siellä on 3 pihviä pitäisi olla. Tuossa on 2 ainakin, vähän pekonia, kananmunaa. Siellä on vielä tosissaan 1 pihvi, niin tuleehan siihen 3 silloin yhteensä. Jalapeenoja pyysin muuten, mutta niitä nyt en kyllä ainakaan itse täältä niin kuin spottailin jalapeenoja. No, niitä sitten ei tullut. Mä kyllä pyysin niitä. Vai onko siellä jossain? No, olko se tai ei. Joka tapauksessa. Nyt tarvitaan tosissaankin rasvaa. Tää on kyllä ihan kohtuullisen kokoinen ilmestys. Joo. Eli tosissaan testissä Drive-In Grillin Elvis Purilainen. Tämä kun huitasee naamion, niin vedättää vaikka nyrkki, niin kyllä tämä ihan kohtuullisen kokoinen on. Tämä kun tosissaan heittää hetulla, niin minä uskon, että rasva ja suola tasapainot rupeaa olemaan kohdilla. Joo, ei täällä kyllä jalapeenotettu ei maistu. No, ei se haittaa. On muuta. On muuta semmonen monsteri tämä, että huh. Vaikka nyt ei jalapeenoja olekaan, niin kyllä, täydet pisteet. Kyllä tää on ihan Elvis is back to town. 5/5. On semmonen purilainen tämä kyllä, että taatusti nälkä lähtee. Oikein
rasvasta pekonia ja näin päin pois. Pikkusen tuota paperia tuosta syrjään, niin saa haukattua ihan kunnon biittejä. Joo. Eiköhän se tosissaan ala ruveta suola- ja rasvatasapainot olemaan kohdilla, kun tämä nappailee. Joo. Mutta semmonen testi heti näin vuoden alkuun. Eiköhän sillä olotilat ala ruveta korjaantumaan. Driving grillin Elvis Purilaisella. No nyt se meinaa ruveta leviämään kätöisiin tai kätöiseen. On hyvä. Erittäin hyvä. On se jumalista, 3 pihviäkin on. Joo. Ei kun vaan näihin. Näihin kuviin ja tunnelmiin railakasta vuoden alkua kaikille sinne YouTubeen. Ja toivottavasti ei mitään aksidentteja sattunut viime yönä, kun vuosi vaihtui ja ampuilitte niitä raketteja ja patoja. Kyllä, mutta eipä tässä tämän kummempia. Minä jatkan Elviksen tuhoamista ja Roki jatkaa köllöttelyä tuolla.